Veikkauksen Facebookissa oli kilpailu, jossa piti ilmiantaa todellinen tennisfani. Fani, jolle olisi elämän suurempi asia päästä seuraamaan Nieminen vastaan Federer -tennisottelua. Paula Ranttila ilmoitti mukaan äitinsä Anja Ranttilan. Anja elää ja hengittää tennistä. Tämä herrasmies tässä. Hän on Jari Hedman, joka on tänään vähän erilaisessa roolissa, nimittäin hän on pölynimurikauppias, joka yllättää Anjan kotoa. No niin, vamos, eikö näillä mennä? Vamos, vamos. Kohtaan ja pääst kokeilemaan tätä, mistä kyllä tämä pannaan käyntiin. Vamos, olette mukana. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Onko se Anja? On, mutta ei mitään kuvia. Mulla olisi tällainen pölyimuri. Joka... Mulla on vierait. Tämä on nyt sellainen pölyimuri. Tiedätkö, sitä voittaa monta pallotykkiä. Tämä on ihan uskomaton. Saisinko mä kertoa sulle vähän tästä imurista? Siis tämä on Maria Sharapova, ei koskaan ole yhtä tyylikäs. Oletko nähnyt tätä putkea? Tässä on erinäköisiä grippejä ja tämä on jännitetty tällä hetkellä 25 kiloa. Tuus kattoon. Pidetään vähän aikaa kahden käden rystylyönti, oletko valmis? Tällä voidaan myös kattoon. Ihan huolimattomasti ja tuolta vaikka tuosta vähän mattoon, niin tämä menee ihan näppärästi näin. Ja miltä se tuntuu? Minkälainen johto tässä on? Missä se on? Johto. Joo, no tää on siis, se löytyy tuolta kyllä. Tässä on johdot ja kaikki ja se on hyvin pitkä. Tää on niinku Grand Slam -turnausta kotona tänne tulla ja pääsee aina imuroimaan milloin haluu, nurkista. Tää on tehokas kuin Novak Djokovic voima on kuin Rafa Nadalin reisissä. Vamos! Tehdäänkö pientä kauppaa tässä nyt ihan näin? Kyllä se pitäisi laittaa niinku seinä ja vähän imuroida. No ja nöyrästi jaloista alas vähän, joustat polvista. Noin, no nyt siinä on saattoa. Wow. Se on vaikka mitä. Tai no mikä puuttuu mikroaaltouuni tästä mallista, mutta se on siinä toisessa. Nyt kuules. Koska sä annoit mun pitää tämän myyntipuheen, niin olet voittanut sinulle ja yhdeksälle ystävällesi Hartwall Areenalta aition kaikilla herkuilla seuraamaan Roger Federer ja Jarkko Nieminen Final Night-ottelua. Ei voi olla. Saisiko pienen halauksen? Tämä oli niin hyvänen aika. Koko show on loppuun myyty ja lippu ei saa enää mistään. No ei, ja mä myöhästyin ja mä harjoitti hirveästi. No kuule, nyt sulla on sellainen koko aitio, kaikki ne herkkuinen siellä. Et nyt sä rupeat miettimään, ketkä yhdeksän sä kutsut sinne. No joo. No, ja voit ottaa tämän imurin mukaan, jos haluat siis sillä. Onko sulla muuten imuri? Tässä olisi nyt ihan uskomaton peli. Ei millään pahalla ja täyden rohkauden. Menikö hyvin? En mä sulta imuri ostais. Sinun mä menisin huomenna aamulla vetää niitä treenejä seiskat. Mut ota imuri mukaan. Oh, niin ei se tästä tiedä. Siellä sai vedetty niitä rystyjä.